No niin, tervetuloa mun uuteen asunnon esittelyyn. Tässä on tuleva makuuhuone, täällä on tavaroita. Täällä on tuonut jo, siinä on kaappit, kaappeja ja mun aatteelle sun muille. Ja täällä on kaksi kaappeja lisää. Ja tämä on sitä keittiötilaa, missä mulla on pöytä. Siinä on mun rengasvalo. Ja tuohon tulee mun tietokonepöytä ja täällä on melkein, siinä on mun tuuletin. Tää vaihtuu ilma ja siihen ei ole jatkoroikkaa tuossa, mutta täällä on jatkoroikka, tuolla on jatkoroikka. Ja siinä on mun tietokone ja siinä on mun Rode X peli ja streaming mikrofoni ja siellä on jatkoroikka. Ja sitten yksi huono puoli tässä on, ja täällä ei ole tiskikonetta paikkaa, mutta mä kysyin vuokraan täältä, etteikö toinen ja onko saavo. Tässä on tämmönen iso jääkaappi ja nyt tässä uutena vanhaan kämppään verrattuna, niin mulla on oma pakasti, tämmönen isompi pakasti. Ja sitten laatikoita on paljon, niin kuin näette. Siinä on tuuletusikkuna ja täällä on sitten vessa ja sauna. Tällä kertaa tämä kämppä on fiksun kokoinen, että ole liian iso niin kuin edeskään tässä, ja siinä on suihku ja näin poispäin. Ja täällä on sauna, joka on järkevän kokoinen. On todella järkevän kokoinen. Ei ole liian iso, liian pienikään. Ja siihen tulee mun pesukone. Tuleva pesukone, mikä mulla on oma. Ja sitten siinä on tuleva modeemi. Ja eteisen kaapit täällä on. Täällä on vain noita kiinnikirjaimia, noita takin koukkuja. Ja tuollakin on kaapit. Ja totta kai täälläkin on yläkaapit, ei siinä mitään. Ja täällä varmasti on parempi. Tää on korkeampi tämä kämppä. Ja nyt saa tuohon kattolampun, että vaikka istuu koneella ja nousee ylös, niin ota päähän niin kuin vanhassa kämpässä, niin saa tuohon noin sen kattovalon. Ja se tekninen toiminta, että talonmies tulee vielä laittamaan tuohon noin kuntoon, siihen saa yhden valon ja makuuhuoneessa on mun mielestä valo. Katsotaanpa vielä. Joo, täällä oli vähän tuommoinen valo. Ja täällä on pistolisia yksi, kaksi, kolme. Kolme pistolisia täällä, että se riittää, mutta tällaista. No niin, täällä ollaan uudella kämpällä ja siinä näkyy tuo runko, minkä mä justin kasasin. Ja tuossa on nuo pöytälevyt. Ja eihän kasaaminen olisi mitään ilman partiboksia ja partiboksia 70 ja mikä tärkeintä, battlebeastia. Mutta tuossa on, tässä on ruuvit, kaikki ruuvit tuohon ja mulla pitäisi olla soukka takataskussa hetkinen. No se on, joo, no on tuossa pöydällä. Niin ruuvimestari. Pikkuhiljaa tässä ruveta kasaamaan noita pöytiä noita levyjä tuohon päälle ja sitten noita kasataan pikkuhiljaa tietokunnetta siihen päälle ja vähän sen, että kaikki olisi valmista. Tästä jatkuu. Valmista tuli. Nyt se on kasattu tuo pöytä ja viimeistä osaa myöten se on valaamisen kasattu. Nyt rupeaa tietokonetavaraan siihen. Nettipiot kaikki kiinni ja sähköpiot ja kaikki. Sitten se on siinä. Sänkö odottaa kärryssä, niin se ei vielä pitäisi rahata sisälle yksin. Saa nähdä.
joka kurla ja naamalla. No niin, nyt on verhot ikkunoissa. Tulki on ja aika ihanan hämärää. Täällä on verhoikkunoissa. Nyt on sänkyikin tuossa. Ja nyt on ihanan hämärää. Kaikki naapurit ei välttämättä näe, mitä mä teen täällä. Koska mä haluan olla vähän semmonen omassa kotona, haluan omassa rauhassa. Ei ole semmoista tunnetta, että joku katsoo ikkunasta mitään tuota. Nyt ei ole sitä melko enää. Nyt tuohon mä näytöt ja tuon mä vein tuon pöydälle ja vielä kytkehän tietokonetta. Ja sitten sitä veistä kyllä mun pitää pakko käydä vanhalla kämpällä, pitää hakea ruokaa tänne ja ruokaa ja sun muuta juomaa tänne näin. Ja kaupassa. Katsotaan nähdä. Olkaa tässä kuulolla. Jatketaan. No niin, nyt on ensimmäinen yö uudessa asunnossa ja alkuista oli vaikeuksia, kun oli autoääniä niin läheltä. Loppupeen se meni ihan hyvin tuo yö, että ei siinä mitään. Ja aamulla kun heräsin tuossa 4 jälkeen, niin eka ajattelin, missä hemmetti mä oon, mutta kyllä me sitten katiaamon, niin joo. Mutta ihan hyvin sain nukuttua ja tässä eilen illalla sain kytkettyä tietokoneen nettiin ja näin poispäin. Ja nyt mä istun koneella ja koetaan herätä tässä ja koetun tässä torkkua väärin ja tänään pitää jatkaa sitä loppusiivousta tuolla mun vanhalle asunnolle ja sitten vähän kerran kamppeita ja sitten tänään pitäisi käydä puumalansa pitäisi käydä ja pitäisi yksistä käydä vanhalla asunnon pohtajalla katsomatta näitä, olisiko se mun kortti tullut se sinne, mutta saa nähdä. Pysykää kuulolla. Vähän roiskasi yli, mutta nyt se on ainakin täynnä. Ai että. Niin. Sitä mun piti sanoa, että oikeastaan mennyt niin kuin päin persistämään päivä, että oi vitalis, kun ei näkö taas mitään. Nyt näkee taas vähän paremmin. Nyt takas näkee päin persettä. Nyt on. Joo, mulla on tuo vuokrasopimus vielä kirjoittamatta ja mikä vanha sopimus on vielä voimassa. Ja soitin tänäänkin vuokraisännälle ja se sanottiin sitten, että se soittaa sitten, kun se on valmis, että okei, ja pyysin anteeksi sitä, että soitin taas samasta asiasta, mutta sitten tämä mun edunvalvoja, se onkin ihan asia erikseen. Se pyysi kato vuokraa, ja eihän minä sitä tiennyt vielä, kun näin musta on valkoisella. Ja kun mä pyysin mun sähkösopimukset, että ei se onnistunut, ei kieltäyty. Perhana.
Ja se kieltäytyi. Ja kieltäytyi siitä ja sanoi, että ei, uutta vuokra sähkösopimusta ei oteta ennen kuin on tehnyt vuokrasopimuksen ja sitten, että ei ole mitään kiirettä muuttaa, että vasta syyskuun alussa saat muuttaa. Mutta anteeksi, mitä? Joo, syyskuun alussa. Mä sanon, että minä en perkele rupia kyllä sinne asti saatana odottaa. Se on jo niin vissiä varmaan. Kyllä minä on, valtaosin tavarat on jo tuolla muulla kämpillä. Minä en yhtään, ja mä kirjoitin sisäkopostiin, että minä rahaan niitä yhtään mihinkään muualle. Enkä takaisin yhtään mihinkään. Että nyt on siellä, ja ne pysyy siellä. Ja jos ei tämä mene jakeluun, niin kyllä minä saan niin ilman kirjaa poista hommattua. Niin se, joo, ottakaa meidän näitä kotiin lupaa siihen, että mä vaan sanon sinne, että onko mun ennenkin tarvinnut mitään teidän lupia tarvinnut kysyä? No ei. Että vähän nyt meni mielin täällä päässä, niin tuo mielellä meni vähän niin vähän matalalle ja en tiedä sitten, että mitä sitä, en tiedä. Saa nähdä, että peruntuuko koko muuttamishomma vai mitä hittoa täällä tapahtuu. Ja saa nähdä huomenna ja taas selviää vähän lisää, mutta pitää nyt katsoa. Ja no, tänään sain, on ainakin jotain uutta, että mä sain oman pankkikortin, kun se on ollut tulossa. Nyt tuli onneksi vihdoin viimein, jes, vuhuu. Niin se on nyt hyvä puoli. Ja yksi huono puoli, että koko ajan loppuu. Mäkin haluan lisää. Ja pitäisi mun piti sanoa, no kaikki, eilen illalla sai kaikki koneet tuolta kytkettyä ja tietokoneet on niinku päällä, niinku näette tuolla. Ja huomenna odotan yhtä viestiä, että voisin mennä tapaamaan yhtä ihmistä, mutta saa nähdä mitä näyttää. Ja huomenna mun entinen pomojäsen aviomies lähtee reissuun ja toinenkin pomo lähtee vissiin reissuun samaan aikaan, mutta saadaan nähdä. Mutta pitää kysyä vielä huomenna tänä illalla vielä, että saanko mä hakea sen kärryn, kun mä tarvisin varmaan apua. Se kärryä siis siihen, että mä saan tavaroita tuotua. Ja kun mulla on tuo pesukone siellä vanhalla suunnalla, pesukone, pelituoli, sohva, yksi hyllykkö, yksi lipasto ja yksi laatikosto. Sitten on vaatteet, osittain vaatteet on, sitten varasto pitäisi tyhjentää. Ja sitten astiat pitäisi tyhjentää, niin kuin viertuilla tänne. Ja mitäs muuta? Lääkeissä mulla onkin täällä, mutta mulla on jääkaapissa vain pelkästään maito, että huomenna pitää käy kaupasta uudelle kämpille. Mutta se on näkee huomenna sitten, mitä näyttää. Mutta olkaa kuulolla. Kiitos ja anteeksi tämä avautuminen.